Silent Hill up in this bitch. Sellainen uni. Makes sense. Mutta onko Jaken vaimolla ollut jotain tekemistä kaiken kanssa? Minkä takia ensin Jaken vaimo mysteerisesti kuolee ja yhtäkkiä tällaista alkaa tapahtumaan? Onko tää kaikki, liittyykö se toisiinsa? Sen on pakko liittyä toisiinsa. Se on liian... Wow! Mikä vittu se oli? Okei. What's going on? I need to find a way out. Missä kaikki on? Sellit on auki. Mut ketään ei oo missä. Ikkunakin on rikki. Saatana. You have obtained the kitchen keys. Ai helvetti, shit has hit the fan. Joku tulee. Oh shit! Mene pois! Jätä mut rauhaan! Asshole! Hei, taskulamppu. Okei, okay, nice. Niin. Okei, okay, nämä kaikki nyt ei oo ihan kunnos vartijat jahtaa meitä ja huutaa autoja. Ja siellä se menee. Lily Reynard, another inmate died from the infection today. It might have been a heart attack due to heavy weight, but the symptoms described heavy cough, vomiting blood, troubled breathing, show a deeper, more complex condition. Autopsy revealed that the internal organs were already putrefacted prior to death. The liver, kidneys and stomach showed signs of heavy necrosis and looked like they have been dead for days. This contradicts everything I learned in med school. The pathologist was as shocked as I was. I was his first autopsy on a victim from this, now a very real infection. Toisin sanoen siis, ne taudit ei ollut... Ah, oh, fuck, meillä ei ole avaimia noihin. Ne taudit, mistä porukka nämä puhuu, ei ole mitään niinku luuloa. Se on ihan oikea juttu. Kyllä se varmaan tekee vähän höpöä, jos sun elimet on ollut mätiä jo monta päivää ennen kuin sä kuolet. Pitää varoa käyttämästä taskulamppua liikaa. Batterit kuluu. Okei, tonne pitäisi päästä, mutta meillä ei ole avaimia siihen. Laundry. Mitäs tuolla? Jos toi yksi vartija on tossa kunnossa, se meinaa, että... Missä ihmeessä kaikki muut vangit on? Taskulamppu. Mitä vittu?
tää kävi? Joku osui meihin. Mitä helvettiä, moro. Terve. Kuka sä oot? You look surprised. I'm the one who should be. You know, you're the first person I talked to in months. Hell, maybe even weeks. Something isn't. I need to take a break anyway. There's no way I can work with someone who's not wearing the required equipment is around. You could get sick, you know. I use a lot of those cleaning products and a bunch of shit that's not good for your eyes or your nose. You can get cancer, you know. I read that in the magazine. Boots. Keys. Obtain locker security room keys. Okay, me päästään eteenpäin. My breaks are boring now. I used to do magic tricks with cards or play solitaire. But a damn rat chewed my playing cards. Can you believe it? Of all the things he could chew, he decided to go through my card deck. Paska homma. During my break is just bang my little pipe against a bigger pipe and try to match the echo. It's fun. Oh, it's fun. But solitaire is just way more fun to me. If only Rick could bring me that new card deck. But I heard he passed away. Kaikki kaipaa Rickiä. Voi Rick parka. Maybe you can bring me a new card deck. Tell you what. See that vent right there? There's no way you're gonna open it without the proper tool. For the past days, I've been changing the old rusty vents with these new air filter titanium vents. They're just unbreakable. The only way to get past them is to unscrew the four bolts on the edges. And for that, you need a little wrench that I might just happen to have in my toolbox. So tell you what, bring me some cards and I'll give you that wrench so you can open those vents. Trust me. It'll make your life a whole lot easier. No, joo, uskon. Etenkin kun mä itse asiassa taidan luulla, että mun on pakko hommata sulle ne kortit. Now look. I've been wanting to pull off this card trick, but I need 5 cards to make it work. So if you can bring me 5 cards, then I'll give you that wrench. You can bring me the rest later. And in case you didn't know, 52 cards makes a full deck. So start counting. Entäs jokerit? Joo. Selvä, you got it, old man. Limsa. Why'd you do that for? I picked up that old sign in the trash. Thought it'd be good decoration. Mulla on sanottu, että näihin lappuihin pitää kirjoittaa oma nimi. Mutta noin myöskin toimii meidän save pointteina. Otas. Näin. I got myself a fucking weapon, bitch. Jep, okei, okay, hyvä. Nyt meillä on keino puolustautua näitä hulluja vastaan. Hey ass faggot, where are you? Holy shit, mitä? Okei, okay, toi ei oo se vartija. Sä oot se vartija. Come on. Okei, okay, hyvä. Noin. Ei tiedä mitä hiton zombeja nää on. Okei, siellä on yksi. Antaa sen vaan olla. Okei. Lähetään täältä. Bitch. Okei, leipiä. Hyvä. Jää yksi kortti. Nice. Roy Duncan. I just realized something. We keep the second floor access very secure. Every stair access point is either locked by a fence or under heavy surveillance. But what about the butchery? Inmates have duties in the kitchen all the time. It's right next to the butchery. Who thought of doing that? I made my report to the warden. He ordered that creep of a butcher, Victor, to lock down the butchery after every shift and to give the keys back to the warden every night before lights out.
As for the kitchen keys, Mitch has those. Okei, meidän pitää... Okei, hyvä. Meidän pitää päästä siis sinne keittiön taakse teurastamoon. Me päästään sieltä ylemmäs. Tarvitaan vaan ne avaimet ensin. Ja ne on johtajalla. Unohdin avata tän oven. Tonne pitäis päästä. Okei. Okay. Hyvä, tässä löytää varmaan aika... Tässä ruokaa löytyy täältä ihan hyviä määriä. Katsotaan leipiä. Omena. Tuossa se butcher, joo. Niin se on lukossa. Freezer. Alrighty. Useissa näistä ovista on tämmöset säpit, että jos totani, joku hirviö meitä jahtaa, me voidaan lukita se tonne huoneeseen. Mitä? Sehän on pahan näköisenä. Paljon näitä on? Oi! Hei, sul puuttuu käsi! Menkää pois! Älkää tulko tänne. Holy shit! Lloyd Allen. I stuck my left arm in an automated door today. I was halfway across the western L-wing, no medical base around it, and right there on the wall, a medical locker. I rushed towards it, struggling to open it. I would like to know whose brilliant idea was it to lock the emergency medical lockers. It took me 15 minutes to get to the nearest medical bay, with my bones sticking out of my arm. I almost passed out. I reported the incident to Terrence. Apparently, they had to lock the medical lockers due to the drug trafficking in the south wing. I stopped feeling sorry for Rick after this. Vitu Rick! Rick on kussu kaikkien muroihin täällä. Ah, fuck. Kortti, hyvä. West block. Oh shit, okei. Moro. Au. Nyt me voidaan verta, voi hitto. Hei, tää on sen Vardenin tyttären kuva. Tää oli sen pöydällä. The Warden's office key. Missä se johtajan toimisto oikein oli? Katsotaas. Richard Monroe. This is getting unbearable. I had heard about this infection, but as far as I knew, it remained contained on the upper floors where the weird shit is going on. An inmate died this morning. He was literally rotten when we found him. Like he was toasted alive, only not in an actual fire. It looked like he was cooked but not burned. It's hard to describe, but it's giving me nightmares. Containing a disease in laboratories with proper measures was already difficult from what I heard. But containing a disease among dirty low-level scum of humanity is impossible. Ne itse asiassa joo, ne vangit, mitä me ollaan jo nähty, näyttää siltä, kun ne olisi jotenkin palanut. Missä se Warden's office on? Laundry, locker room, kitchen, butchery. Okei, sitä ei lue tässä. Mut se oli siellä high security place, eikö se ollut? Mun mielestä se oli. Fug. Se nyt tonne päästä. Mm.
Go crazy on these fools. Ahmatti. Ei tietenkään. Eiköhän sinne löydetä. Itse asiassa hei, mennään takaisin sinne kanttiina. Ehkä me muistetaan se reitti ulkoa. Kun me seurattiin Briania silloin. Wow. Jonkun väljähtyneet limsat jäänyt tänne. Okei, minähän me mentiin. Me tultiin. Mun mielestä me tultiin täältä, kun se Brian oli sitten, että oot sä syöny yhtään. Ja täällä on ovi auki. Joo, käydään hakemassa ne Vardenin avaimet, Vardenin toimistosta ne avaimet ja jätetään sitten sessio siihen. Oi, hei, auki. Hyvä. Ikivanhoja tietokonemonitoreja. Just tosta se Brian puhui niille, että niinku what the fuck man, miksi meillä on tollasia? Battereet. Okei, hyvä. Ois kiva löytää jotain elossa olevia vartioita. Mitähän Brianille on käynyt? Toivottavasti ne muuten ei nyt kuulu tota ja innostu. Ui, saatana! Meesus siitä! Okei, se Vardenin toimisto jossain täällä. Ai, perkele! Ei sitä kypärää voi ottaa pois niitten päästä, niitten pää pitää tuhota, jotta sen saa. Älkää tulko tänne. Get out of here! Ah, ovi meni hajalle. Gone to the west block. Back in 20 minutes. Veikkaanpa, että et tullu. Quentin Pierce, Warden. Separating my personal life from work is becoming more and more difficult. I wish I could have talked to her one last time to tell her I'm sorry. I need to get out of this place. Whose brilliant idea was to place the Warden's office right next to the lunatics in the high security block? It's like a zoo day and night. I've been instructed to keep the butchery key since it's apparently the only non-secured access to the upper floor. I'll keep it in my safe behind my boat. If I ever forget the code, all I gotta do is duck. Duck? 7275. Oh yeah! Sitten kun ei tiedä, tuleeks tuot kohti joku. Jaa, okei, tonne ei pääse. Miksi Vardenin tuoli on täällä? Okei, 5 korttia, hyvä. Vien nää takas sille jätkälle siellä ilmastotikanavissa, seivataan ja sen jälkeen tämä sessio on tässä. Nyt vaan äkkiä pois täältä. Et oo tosissas. Just.
Täällä on paljon huoneita. Tyyli, nähän on lukossa kaikki. Tyyli, jokaisessa noista on yksi tyyppi. Okei, joo, ei, toi ei vie minnekään. Täällä on vie sinne toiseen huoneeseen, mutta... moi! Mitä sä pääst ulos sun sellistä? Että tää on vainoharhainen fiilis. Jep. Niinku tähän asti me ollaan kohdattu vaan muutama näistä, mutta olisi paljon turvallisempi fiilis, jos meillä olisi ase. Täältähän sinne pääsi. Mitä vittua? Mistä sä tulit? Äkkiä pois täältä. Inmates were called an hour early today. It looks like Tyrone was trying to start a riot when Terrence showed up. Fired his revolver in the air and just shut everyone up right before ordering them all back to their cells. He even went on the speakers and blamed Tyrone for the schedule change. This guy needs a tow truck to carry his balls. I took the extra hour to watch TV with the whole South Wing staff. It's been months since I've seen a football game. Everyone had a great time. Can't wait for Tyrone to try that shit again. Hyvä homma, Tyrone. Henkilökunta tykkäs. Veikkaapa, että jotkut ainakin yritti muiluttaa sitä ton jälkeen. Itse asiassa, eikös me täältä päästä takas sinne? Pitäis päästä. Se on varmaankin se kaveri justiinsa siellä huoneessa piirrellyt näitä. Mutta it's been months or weeks since I've last seen a guy. Niinku... Kauan se on ollut näissä venteissä? Ja miksi on ollut täällä niin kauan? Onko se ollut vaan tautia piilossa vai mikä on ollut? Oo, mä just tein ympyrä. God fucking damn it, mistä pääsen pois? Tai sen tyypin luo. Tänne. Joo, tossa on Infimary. Fucking bitch. Stealthy as fuck. Okei, ei tonne. Hitto, se oli ihan selkeä mesta, mutta... Mä pääsin sinne, kun mä... Jotakin näistä teksteistä vaan seurasin, että mä yhtäkkiä ilmestyin sinne. Itse asiassa tästä saattais päästä. Joo, mä en mennyt sitten tonne, mä menin tänne. Ja... Tää vie suoraan vaan laundry. Eiku tuolahan se on! Moro! You found five cards! And that is a nice deck you got here. Gimme a gimme! Joo, siin. Nice! Now I can practice that trick. I think I owe you something, boy. I keep my promises. Let me just get that hammer for you. Hei, se oli jakari, wrench. Now wait. Was it a hammer? Or a screwdriver? What you gonna do with it anyway?
I mean, what do you need pliers for? Huh. No sense of humor. You got no sense of humor. Okay. Sorry. All right. Here's what I promised you. Ta-da! Gimme! Good. Nice. Now, see that vent with the four little bolts on the edges? All you gotta do is unscrew them. Once all four are out, the vent should just fall. And you should be able to get through. All right. Now back to that magic trick. Okay, hey, kid. So I put this one like that. And then I take this one out. Remember. And then I put it back in. Oletko kauankin puhunut itsellesi yksin? Tai niinku itsellesi? I can't do that shit with five cards. That's just stupid. Ah well, I gotta go anyway. Duty calls. Some nasty stuff to clean, some ugly vermin to kill, some chocolate bars to take, and some smokes to, well, smoke. You know, the usual. I do hope our paths will cross again. Thanks for bringing those cards. I'll be going soon. I'll just see you when I see you. Not too early, not too late. Sä oot ihan hyvää ja toivottavasti tavataan. Pidä itses miehenä ja pysy... Do you know how they don't get lost around these vents? They have these little pus balls under their feet, which leaves like a smelly trail so they can find their way back. Just like Hansel and Gretel with the candy. Tosi hurmaavaa. If only they knew that's how I actually managed to track them down, smash them with my pipe. Poor little things. You know, if it wasn't my job to kill them, I think I could be friends with these little things. Okei. Okay. Joo, pidä itses miehenä. Mutta mä just seivasin tohon. Seivan sen näin uudestaan vielä. Ja me jatketaan tästä ensi kerralla. Hei, toivottavasti tykkäsit Underhellin ensimmäisestä sessiosta ja mä lupaan, että tää homma vaan eskaloituu. Me? Mitä? Just passing by. You know, this place has a crazy event system. I'm really serious. It goes pretty much everywhere. It's it's a maze. It's a goddamn maze, I tell you what, mutta... Jep, katsotaan, mitä muuta tässä paikassa on. Mitä salaisuuksia se pitää sisällään, selvitetään miksi me edes ollaan täällä ja yritetään selvitä pois tästä paikasta. Mutta ensi kertaan, joku viikonloppu, morjens.